saka kädet vaan se olisi kun yrittää saattaa kajakkiin kääntöön. Hyvä ja käännä, käännä! Onko kivaa? Bongo! Thank you.
Nyt lisät vauhtia, nyt tulee auto. Let's go.
katsomassa vähän. Mä kauempana tonne kävellen ihan. Thank you.
varoa sitten, kun kajakki vielä on liikkeelle, että tulee aalto, ettei tiedä väliin rannan ja kajakin alta. Joo. Mä ajattelin, että mä ajattelin, että mä ajattelin.